monta, monta tuntia mennyt ajassa eteen, menty ajassa eteenpäin. Mun ihana, ihana, ihana kummitäti kävi meillä kylässä. Siis olipa mukava nähdä pitkästä aikaa. Ja nyt sitten kello tulee jotain, mitä se olisi, 20:07. Me lähdetään vähän jalkkis hommiin. Petri ehdotti, että lähdetään tuonne yhden koulun pihaan, että saa oikein niin isomaa liveellä. Niin Nella pisti nappulat ja vitsi mua harmittaa, Petri muisti tuossa, siis mulla oli nuo kopaat, kopamundiaalit. Ja mä oon nakannut ne siis roskiin. Ja vitsi mua harmittaa, ne oli tosi hyvät nappulat. Mä en tajua, miksi mä oon ne pistänyt. Miksi sä nappulat roskiin? No kaatikselle tai myynyt tai antanut jollekin, mutta muiden voi toimia mokkina, jos mä uskallan. Tultiinkin eri koulun pihaan, mihin meidän ei pitänyt tänne tulla, mutta kun se mihin me oltiin menossa, niin sinne ei päässytkään. Heti tuntui niin liikassa, kun kerran veti. Pitää vissiin vähän lämmitellä. Ja siellä alkoi vetää halkulämppää. Hyvä! Harmillisesti meni tuo areena kiinni, niin jouduttiin tulemaan tänne puiston puolelle ja mulla hanoi mun kameraa sinne puistoaitojen sisäpuolelle. Onneksi oli siellä aijaa vieressä ihan, niin Petri sen sieltä kävi hakemassa. Oi! Refleksit. Mä oon täällä. Oot. No et sä nyt voi tolleen, kun laittaa noin... Tää on semmosia kaverisyöttöjä. Hei! Mä haluan tehdä tota. Näin. Hyvä! Seuraavassa päivässä. Ja tiedättekö, siis mä tajusin eilen yhtäkkiä se niinku iski, että kesä on ihan justiin ohi. Siis Petri menee ensi viikolla töihin, Rasmus aloittaa ensi viikon loppupuolella hoijon, sitten lähteekin tytöt jo kouluun. Siis tää kesä on mennyt ihan järkyttävän nopeeta. Siis ihan tajuttoman nopeeta. Mihin tää kesä on niinku... Mihin tää on mennyt tää kesä? Toivotaan, että lämpimiä päiviä vielä on, nimittäin mä ootan niitä hellekelejä. Mulla on matot pesemättä. Sitten mulla on muutenkin pitkä to-do-lista. Tai itse asiassa mä en oo tehnyt sitä listaa, mutta taisi tehdä se lista. Mä eilen aloitin yhtä asiaa, mikä tulee sinne to-do-listalle. Aloin laittaa tavaraa myyntiin. Mulla on nyt semmonen fiilis, että nyt niinku oikeesti kaikki turha. Esimerkiksi noi Oran rattaat lähti nyt teille myyntiin. Ne on seissyt tossa vaikka kuinka pitkään ja oottanut, että mä saisin aikaiseksi laittaa ne myyntiin. Nyt ne on myynnissä. Nella huoneeseen on tulossa vähän muutosta. Se tehdään tällä viikolla vielä. Sitten puhuttiin Petrin kanssa, että tehdään nyt syksyä varten A4, johon kirjataan ruokia, erilaisia ruokia valmiiksi listalle, jotta sitten kun aletaan tekemään kauppatilausta tai lähdetään kauppaan, niin ei tarvitse miettiä, että jaa, mitähän sitä tekisi, vaan sitten voi sitten listalta katsoa, että mitä valkkaisi syötäväksi, mitähän muuta oli vielä, mitä mä ajattelin, että pitäisi tehdä. Niin, no sitten on toi vaatehomma. Rasmuksella on aika hyvin vaatteita, mutta tytöille täytyy noita vaatteita. Mutta tämmöstä tänne. Täällä ollaan taas niinku arjen syrjässä kiinni kokkolakapin jälkeen. Kyllähän tuo turnausaika, niin se menee aina semmosessa niinku turnaushuumassa. Tiedätkö, ei silloin ei oikeastaan niinku muuta elämää ole. Jalkapallo ja hyvä niin, siis noi turnaukset on mun mielestä aina tosi, tosi kivoja tapahtumia ja juttuja ja jännää seurata lasten pelejä. Tää vlogi nyt ehkä oli enemmän tämmönen, että hei, täällä ollaan video. Mun oli siis tarkoitus tehdä tästä semmonen mega suursiivousvideo, mutta sanotaanko näin, että loppu ehkä vähän motivaatio tuossa yhdessä vaiheessa sitten keskeä. Tästä tulikin vähän tämmönen, hei, täällä ollaan.
video. Mulla on kyllä tarkoituksena, että pitäisi ennen kuin arki alkaa, niin laittaa kaikki oikeasti niin kuin kaapit järjestykseen, mutta mä luulen, että mä teen se ehkä sit siinä vaiheessa, kun Rasmus menee hoitoon, niin sit mä saan niinku ihan rauhassa tehdä. Jos oot vielä lomalla, niin oikein mukavaa lomajatkoa sulle. Jos oot palannut jo töihin, niin tsemppiä. Tsemppiä arkea ja tsemppiä töihin. Kiitos, kun katsoit. Nähdään taas. Moikka!